I know he has Täällä on tullut vastaan. Joo, mä menen kurkkaan tää Ritken taas, mutta ne on jossain tässä, täytyy olla. Ei näy tässä. Jos on mennyt tuolta nordista ihan alta, niin on voinut päästä karkuun. Niin on voin. Ei täällä vielä kuulu. Siellä se on, joo. Mä lukastan sitä Ritken päälle. Täällä on paikkaille. Oho, tuossa on taas vahingossa pää. Mitä vittua? Osuttu jalka. Satujen sisällä yks. Hyvä. Onko siellä lisää? Onko lisää? En tiedä. Siellä takana varmaan.